kausi on tulossa kohti loppua ja totta kai se olisi aina hienompi päästä lopettaa se iltavaloissa ja pikkusateessa kentällä, mutta tilanne on tällä hetkellä tämä, että nyt ollaan sitten sivurajoilla ja kannustamassa muita sitten menestykseen. Onhan se aika pysäyttävä hetki ja etenkin tällaisessa tilanteessa on isot asiat kyseessä, mutta mahtavaa, että pääsee olemaan vielä mukana kuitenkin. No varmaan jos ihan nuoresta lähtee, niin siellä on ollut hienoja hetkiä Pohjola-Cupissa. Henkilökohtaista menestystä siellä, mutta myös joukkueen menestystä. Ja se oli ehkä ensin sysäys sitten, että sieltä päätyi myös niin maajoukkuepeleihin ja sieltä sai sitten nuorena jo kokemusta ihan kansainvälisellä tasolla ja tutustumaan hyviin valmentajiin ja tavallaan luomaan sitä pohjaa omalle uralle, että sitten siellä on tietysti myös niin kuin ihan menestystä tullut, mikä on hienoa, että on mitaleita ja kaiken värisiä ja näin poispäin. Ja sitten tietysti loppuaika KuPSissa on ollut mahtavaa, että päässyt pelaamaan hyvää fudista isossa roolissa ja kantamaan niin kuin vastuuta myös kentän ulkopuolella. Mut silti sanoisin, että ehkä ne uran parhaat hetket ja futis itsessään, niin se on kuitenkin niin paljon kiinni myös niistä ihmisistä, että mitä siinä tapaa niin kuin joukkuekavereiden puolesta, valmentajien puolesta, seurahenkilökunnan, että se on ollut varmaan se paras osa jalkapalloa, että on päässyt tapaamaan niin paljon hienoja ihmisiä ja saanut myös sitten tuttuja niin kuin pidemmälle matkalle mukaan, että se on se futiksen hienoin puoli ollut aina itselle, että päästään kokea kimpas, tekee duunia yhdessä ja sitten aina nähdään se palkinto kauden lopuksi, että siitä on erittäin otettu ja onnellinen, että on käynyt niin hyvä tuuri, minkälaisia ihmisiä on tavannut. Totta kai siis ura itsessään siihen niin kuin vaikuttaa tosi paljon ihmisiä, totta kai sen lisäksi, että siinä itse tekee töitä, että mikään tietysti ei olisi ollut mahdollista ilman vanhempia, että siellä on kustannettu, kuskattu ja kannustettu, että se on ollut iso tekijä myös sit niin kuin vaikeina aikoina. Siellä on kuitenkin teini-ikää ja muuta, mitkä ei aina ole helppoja, mutta on ollut, niin kuin täytyy olla tosi kiitollinen siitä. Sitten sen lisäksi myös ihmiset totta kai ympärillä, että ystävät ja näin poispäin, että se on myös iso osa sitä elämää ja futis tietyllä tavalla on myös pientä verrattuna siihen kaikkeen muuhun, mutta kiitos tietysti heille ja sitten eritoten totta kai pelikavereille ja ihmisille, ketä on vuosien varrella tavannut ja päässyt tekemään töitä kimpassa, että se on joukkuelaji ja mitään ei kuitenkaan olisi yksin koskaan saavuttanut. Ja aina jokaiselta voi oppia jotain, oli se sitten valmentaja tai toinen pelaaja. Ja jalkapallo on siinä mielessä hieno koulu elämää varten, että siinä matka loppii ja on päässyt kasvamaan, niin se on ollut mahtavaa. Mahtavaa. Ja tietysti myös sitten seurat, että se on liigatasolla lähtenyt sieltä FC Lahdesta ja se on ollut hyvä pohja. Hienoja kokemuksia myös siellä ja sitten siinä matkalla on ollut seuraaja ulkomailla ja sitten myös Suomessa ja sitten se on päätynyt tänne KuPSiin ja tietyllä tavalla, että jos se nyt loppuu täällä, niin on sekin myös niin kuin hieno tunne, vaikka tietysti se tunnelma ja miten se tapahtuu, se ei ole se kaikista mukavin, mutta täällä on saanut myös kokea tosi paljon sitä tunteiden vuoristorataa molempia ääripäitä ja se on ollut ihan mahtavaa aikaa, että se mitä ollaan myös tehty ja miten pystyy sitten vielä kehittyä pelaajana ja että pääs kokemaan niitä tunteita myös meidän kannattajien kanssa, ketkä on ollut vahvasti läsnä ja myös sitten muuten kuin pelkästään kentän ulkopuolella, että tällainenkin seura, niin siinä on paljon ihmisiä, ketkä siinä tekee hommia.
Tuossa on myös KuPS nelosta totta kai, jotka painaa siellä aina niskalimassa. Ja sitten tietysti mahdollisuudesta täytyy kiittää myös Arja ja Jarmoa, että pääsi tällaiseen seuraan ja sai sen mahdollisuuden pelata ja tehdä sitä, mitä rakastaa. No nyt on sitten, mitä sitten seuraavaksi ja mitä nyt? Se on hyvä kysymys. Tietyllä tavalla tällä hetkellä se on aika yksinkertaista se, että mihin se fokus suuntautuu. Että kuntoutus lähtee käyntiin ja siinä mielessä on hyvä tilanne, että sitä pystyy tekemään. Ja sitten sitä kautta saadaan se suunta oikeaan ja toivottavasti päästään siihen ihan täysin normaalin tilaan. Että se on sitten se, mikä aika näyttää. Ja onneksi on hyvissä käsissä siinä mielessä, että ei ole tyhjän päällä ja on ihmisiä auttamassa siinä. Ja sitten sen jälkeen, kun se on valmis, niin sitten se on vielä vähän auki, että mitä sitten. Et hyvä olisi kuitenkin opiskella myös vähän lisää ja saada sitten suuntaa myös sitä kautta, että mikä on se oma juttu. Vielä sunnuntaina pääsee itsekin nauttimaan Väre-areenan tunnelmasta ja stadionin mökästä. Meillä on vielä kuitenkin panosta pieni mahdollisuus Veikkausliigassa. Ja niin kauan kuin siellä on pienikin mahdollisuus, niin unelma elää. Eli nähdään sunnuntaina stadionilla matsissa.